suelo ya está. Tää talo mua jaksaa aina kiehtää. Siinä on vähän tätä heikossa kunnossa tai juman kavita, että tää kiehtois meikäläin. Arvaa, missä tunnistat, että se on merikatka. Koska se liitää. Ja se on itse. Niin, no se näyttää lentävältä matolta. En, pitäisi olla aika paljon lähempänä tunnista. Mä en tiedä missä. Tuleekin pahasti aurinko. Joo, niin tulee. Hei, siellä on muuten väripilviä. Huomaatteko? Mä hain mun vesipullon. Nyt jos laittais tota aurinkolasit päähän, niin näkis noin väripilvet tosta noin. Ilman kotkaa emme näkisi väripilviä. Näetkö ne väripilvet?